Sunnuntai-iltapäivää, ystävät. Olette sydämellisesti tervetulleita tähän iltapäivän raamattutuntiin. Me olemme kiitollisia siitä, mitä aamupäivällä saimme kuulla ja odotamme mielenkiinnolla, mitä saamme nyt tällä raamattutunnilla kuulla. Herra on ollut hyvä. Tehänpä niin, että rukoillaan tässä ihan alkuun. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että me saadaan tulla sinun kasvoisi eteen tässä hetkessä. Isä, sä näet, mitä meidän sydämemme kaipaa. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot valmistanut kaiken, sä oot sovittanut meidät ja sä olet todella, todella ihmeellinen. Herra, kiitos siitä, että me saadaan tänä päivänä kiittäen ja ylistäen tulla sinun kasvojen eteen. Herra, kiittää kaikesta tästä, mitä sä oot meille suonut. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan odottavalla mielellä tässäkin hetkessä, tänäkin iltapäivänä olla ja odottaa, mitä Pyhä Henki meille jakaa. Kiitos Jeesus siitä, että sä olet meidän kanssamme. Herra, siunaa Annea ja siunaa Teppoa. Herra, niin että Anne saa laulaa juuri ne laulut, jotka sinä Pyhä Henkesi kautta hänelle annat. Ja Teppo saa puhua juuri sen sanan, minkä sä oot hänen sydämessä valmistanut. Kiitos Jeesus rakas, että siunaat meitä jokaista. Niin meitä täällä salissa olijoita kuin siellä kotikatsomoiden ääressäkin. Kiitos Herra kallis, että olet kanssamme. Aamen. Teppo ja Anne on tänne aamupäivällekin tervetulleeksi jo toivotettu, mutta vielä kerran tervetuloa tähän. Ja tehdään niin, että minä en tämän enempiä höpise, vaan mä annan tämän tilaisuuden ihan teille. Te saatte keskenänne sopia, mitä lauletaan, missä vaiheessa Tepon puhe tulee. Ja aamineen asti tämä on teidän. Siunausta. Rauhaa minunkin puolesta kaikille. Nimi on Anne Lehtomäki ja tultiin Hollolasta, siellä asustellaan. Aloitetaan sille, että lauletaan tässä ihan muutama laulu yhdessä. Ensin otetaan semmoinen kuin Elämäntie sieltä. Ja tämä toinen laulu oikeastaan sitten enemmän olisi semmoinen, mikä mä ajattelin, että se sopisi, kun mä ajattelin kertoa pienen todistuksen siitä, miten mä oon tullut uskoon Jeesukseen, niin se sopisi siihen sitten hyvin. Mutta aloitetaan. Lauletaan Elämäntiestä. Vain kulkea tahto, on tiellä laksoja, on tiellä keitaita, on surua ja iloa. Käy elämän tielle, käy kaidalle tielle, on Jeesus vierelläs ja johtaa kotiin. Luotat Jeesukseen, on elon vettä keitalla, sitä lahjaksi Herralta saat, on vesi raikasta, et janoa milloinkaan, elämän vesi puhdistaa. Käy kaidalle tielle,
kaatumaan, jos luotat Jeesukseen. Elämän tie on ristin tie, sinne polku kaitainen johtaa. On hetki taivainen, nyt luona Jeesuksen. Hän kuolon kärsi tähtemme. Käy elämän tielle, käy kaidalle tielle. On Jeesus vierelläs ja johtaa kotiin. Käy elämän tielle, käy kaidalle tielle. Et tule katumaan, jos luotat Jeesukseen. Verensä vuosi estämme, se armoa meille nyt tarjoo. Saat synnit anteeksi, saat uuden elämän. Ota vastaan armo Jumalan. Käy elämän tielle, käy kaidalle tielle. On Jeesus vierelläs ja johtaa kotiin. Käy elämän tielle, käy kaidalle tielle. Et tule katumaan, jos luotat Jeesukseen. Otetaan sieltä sitten semmoinen kuin menneisyyden verhon taakse katson. Ja tämä voisi sopia mun sitten siihen todistuspuheenvuoroon. Vaan onnen löytää luona Jeesus.
saavaan onnehen tän maan. Voisin tulla ihan tähän, niin näkee paremmin teidätkin. Onkohan käynyt niin, että sen aamukokouksen jälkeen oli liian hyvä lihakeitto ja se meni jäseniin ja on jäänyt väki nukkumaan. Oli muuten hyvä ruoka, kiitos siitä. Joo, ja nimi oli siis Anne Lehtomäki ja mä oon nyt semmoiseen 13 vuotta saanut kulkea tässä uudessa elämässä Jeesuksen kanssa. Ja tuossa vähän Teppo kertoi omaa todistuspuheenvuoroaan tuossa aamulla, niin Teppo on uskovan perheen lapsi ja mä oon taas sitten sellaisesta perheestä, jossa ei ole niin kuin nämä hengelliset asiat ollut kovin paljon esillä. Että äiti vei kyllä seurakunnan päiväkerhoon ja kuulin Jumalasta ja Jeesuksesta ja semmoinen ajatus mulla aina oli ollut, että Jumala on kuitenkin olemassa. Mutta se oli sitten lähinnä sellainen, että kun tuli joku kriisi, olin hyvin sairas yhdessä vaiheessa nuorena, niin niissä hetkissä niin kuin sitä jotakin alkoi hapuilemaan jonnekin päin. Ja se oli se mun hengellinen syys, mitä oli, mutta en ymmärtänyt siis mistään mitään. Elämä meni sitten siinä ja me on tosi nuorena Tepon kanssa tavattu, me oltiin siellä yläasteikäisiä. 13-14-vuotiaita ja sieltä ollaan yhdessä oltu ja sitten meillä on tullut perhettä ja meillä on 3 tytärtä. Tämän 3. tyttären odotusaikana niin mulla oli ollut tosi pitkään, siis monia vuosia semmoinen etsikkoaika. Jumala veti puoleensa, enhän mä sitä silloin ymmärtänyt, mutta se oli sellaista aikaa, että ihan yhtäkkiä vaan jostakin tuli sellainen, että mä aloin miettiä, että mitä tapahtuu, kun mä kuolen. Ja miten mulle käy, että mä ajattelin, että on varmaan taivas, mutta miten minun käy, mitä minun pitäisi tehdä, että mä tietäisin, että mäkin olen siellä eräänä päivänä. Ja tuli sitä sellaista kuoleman pelkoa ja sitä sellaista pelkoa siitä, että mikä tämä on, tämä juttu. Ja siihen hapuili sitä, että tietäisi, että mihin sitä on matkalla, että kun elämä päättyy. Sitä jatkui sitten sen monta vuotta, se aina aika ajoin tuli. Ja mä muistan, mä yritin lukea vähän Raamattuakin ja Vanhaa testamenttia. Ja ei sieltä oikein mitään irronnut ja näin. Ja sitä jatkui, kunnes sitten tuli Tepolle etsikkoaika ja kaikki tapahtui jotenkin tosi nopeasti, että Teppo tuli uskoon ja meidän perhe-elämä muuttui, mies muuttui, huomasin heti, kun tuli sieltä, mistä Teppo kertoi sieltä helluntalaisten tilaisuudesta, niin oli kuin olisi valo syttynyt silmiin. Näki, että jotain on tapahtunut. No sehän puhutteli mua tosi kovasti sitten ja vähän seurasinkin Teppoa ja ajattelinkin jossain vaiheessa, kauankohan tuo jaksaa esittää tällaista. Mutta jotain oli sellaista, mitä mäkin aloin sitten kaipaamaan, että voi että. Mutta mulla oli niin kovassa se semmoinen, että niillä hyvillä teoilla ja kyllä minä nyt itse, mä yritän olla hyvä ihminen, niin kyllä se siitä että tämmöisen niin kuin mielikuvan mä olin jostakin saanut sitten jo siellä lapsuudessa. Mutta siitä meni 9 kuukautta, kun Teppo oli tullut uskoon, niin mähän kulin sitten Tepon mukana sen aikana hengellisissä tilaisuuksissa ja kuulin Jumalan sanaa. Ja sehän teki työtä sydämessä. Kuulin, mitä Jeesus on tehnyt minunkin puolesta. Mutta se ei jotenkin avautunut ja sitten mä laskin niitä kustannuksia, että mitä ihmiset sanoo ja miksiköhän mä muutun ja kaikkea sellaista tuli keksittyä siinä. Ja sitten oli yksi tilaisuus, ja en muista siitä muuta kuin, että se juontaja sanoi, että kun Jeesus tulee takaisin, niin hän hakee omansa. Ja se oli se juttu, mikä kolahti mun sydämeen. Mä ymmärsin, että niin, että mulla ei ole Jeesusta sydämessä. Mä en ole saanut mun syntejä anteeksi.
Ja se tilaisuus loppui. Meillä oli meidän pienin, oli ihan semmoinen parin kuukauden ikäinen vauva, istuin siinä ja mietin tätä asiaa, kun se yhtäkkiä mulle niin kuin avautui. Ja mä olin todella arka silloin, ja mä en uskaltanut tehdä se asian suhteen niin kuin mitään. Mutta siellä seurakunnan keskellä olikin sisar, joka sai selkeästi kehotuksen, että mene tuon Annen luokse. Ja jälkeenpäin ymmärsi, että hänellä oli Jumala puhunut, että siellä on valmis ihminen, että mene hänen luokseen. Ja keskusteltiin ja hän kysyi, että haluanko mä antaa elämän Jeesukselle. Ja mä sanoin, että kyllä mä haluan. Ja hän rukoili siinä ja mä niin kuin koin silleen, että jotain siinä tapahtui ja jotain mun sisimmässä tapahtui. Kun mä huomasin sitten, että yhtäkkiä luonto seuraavana päivänä oli ihan erilainen ja näin, jotain tapahtui. Ja mä muistan, kun se nainen sanoo mulle, että kerro jollekin, että mitä tapahtui. Ja mä ajattelin, että en mä kehtaa tästä nyt alkaa puhelemaan ja pidän omana tietona. Ja, mutta läheiset oli nähnyt jotain, että jotain on tapahtunut. Ja sitten kerran vaan Teppo tuli mun luo ja sanoi, että mitä sulla on tapahtunut. Ja mä sanoin, että mä oon tullut uskoon Jeesukseen. Ja siitä se sitten lähti meidän yhteinen elämä kulkemaan ja ollaan oltu heti sieltä alkumetreiltä niin tosi aktiivisesti seurakunnissa mukana ja siellä työssä mukana. Ja näin, että mietin tänään just sitä, että ne samat vaikeudet, samat haasteet on siellä meidän elämässä kuin kaikilla muillakin. Mutta on se niin erilaista, kun saa turvata joka asiassa, joka vaikeudessa, jokaisessa elämähaasteessa saa turvautua Jumalaan ja Jeesukseen ja pyytää sieltä apua elämässä ylle. Ja tietää se, että vaikka täällä ei ole helppoa, täällä on monenlaiset vaikeudet, sairaudet ja tätä kaikkia pelkoa, mitä tulee, niin kerran ollaan perillä. Että se on kuitenkin se tärkein asia, että oli tässä mitä vaan tässä matkan varrella, niin pitää niin kuin tilivälit Jumalan kanssa lyhyinä ja pitää siitä niin kuin kiinni, että on kerran perillä siellä taivasten valtakunnassa. Sen haluan vielä rohkaisuksi sanoa, että olin todella arka ja se, missä tänä päivänä, että mä täällä seison ja pysyn vielä pystyssäkin, niin se on ihan täysin Jumalan työtä, että Jumala on vienyt eteenpäin, kun on uskaltanut ottaa niitä pieniä askelia ja mennä eteenpäin, niin olkoon tämä rohkaisuksi jollekin. Ja muistan Teppokin, niin oliko ensimmäinen todistuspuheenvuoro uskoon tulon jälkeen, niin meinas pyörtyä. Mutta kaikki on niinku Jumalalle kunnia, että saadaan tänään olla palvelemassa Herraa ja pieni askeli mennä yhdessä eteenpäin. Tämmöinen oli mun todistuspuheenvuoro. Lauletaan sitten taas. Laulu Jumalan ikävä ihmisen luo. Kaikkein suurin kaipaus, murhe ja odotus, aivan tällä hetkellä, niin Jumalan sydämellä. Se ei sammu milloinkaan, ennen kuin löytää saa luokse pienen ihmisen. Se eksyneen Jumalan ikävä ihmisen luo, Jumalan ikävä ihmisen luo. Kaikkein suurin rakkaus, armo ja kovin usein torjutaan ja kiireessä unohdetaan. Miksi pelkästään?
sekä ihminen. Rakkautta Jeesuksen, vaikka usein yksin jää täällä pimeään. Jumalan ikävä ihmisen luo. Jumalan ikävä ihmisen luo. Onko suurin pelkosi, että hän riistäisi jotain, mitä haaveilet ja odotat elämäsi? Ei vain rakkaus rakentaa, uutta luo armahtaa. Risti kertoo totuuden arvon ihmiseen. Rukoillaan tässä ihan hetki ja joo, kiitos Herra, että saadaan tulla sun kasvojen eteen ja kiitos Herra, että saadaan olla sun omia ja Herra turvautua sinuun joka päivä ja kiitos Herra, että näet tämänkin hetken, missä nyt ollaan yhdessä ja Herra, me halutaan kohdata sinua ja me kaivataan jotakin meidän elämää ylle sieltä sinun taivaista ja Herra, ole täällä meidän keskellä ja Herra, tutki meidän sydämiä ja Herra, sä näet sinne, että minkälaisia asioita siellä sydämellä on ja kysymyksiäkin ehkä sinun puoleen ja kaipausta ennen kaikkea, Herra, sun läheisyyteen. Herra, sä tiedät, minkälaisista elämäntilanteista me on tähän hetkeen tultu yhteen. Herra, todella kohtaa meitä ja anna niin, että saadaan todella kokea jotakin sinusta tänään, kun täältä pois lähdetään, niin voidaan sanoa, että on saatu kohdata Herraa. Ja Herra, anna semmoista kosketusta, mikä kantaa tuolla arjen keskellä, kun tästä lähdetään uuteen viikkoon jokainen. Niin Herra, kosketa todella täällä tänään meitä ja anna sanasi puhua meille ja anna meille kuulevat korvat kuulla sun ääntä ja tämän sanankin kautta, mikä Tepon sydämellä on, niin kuulla Herra ja oppia jotakin sinusta ja saada jotakin oma elämä ylle. Kiitos Herra, että jäät siunaamaan tämän meidän yhteisen loppuhetkenkin tässä. Jeesuksen nimessä, aamen. Lauletaan vielä toi, onko totta mitä kuulin, ja sitten Teppo voisi tulla puhumaan, mitä sydämellä on. Onko totta, mitä kuulin, että heikko armahdetaan? Onko totta, mitä kuulin, oikein sylin suljetaan? Onko totta, mitä kuulin, että täynnä rakkautta tulet luokse? Onko totta, mitä kuulin, kuolit syntiemme tähden? Onko totta, mitä kuulin, kaiken anteeksi nyt saan? Onko totta, mitä kuulin, että annat mielen rauhan nähdä uusin silmin?
elämää. Onko totta, mitä kuulin, että köyhä aateloidaan? Onko totta, mitä kuulin, oikein juhliin kutsutaan? Onko totta, mitä kuulin, että pieni ihminen saa viettää kerran juhlaa kanssa kuninkaan? Teppo, ole hyvä. No niin, rauhaa vielä minunkin puolesta. Meitä on tämmöinen hyvän kokoinen joukko tässä. Sitä varten mulla on jotenkin sydämellä semmoinen ajatus, että vaikka tämä on Raamattutunti nimellä mainostettu, niin tämä on ennen kaikkea Jumalan kohtaamisen ilta. Tämä on semmoinen hetki, että Jumala haluaa kohdata sinua ja minua, ja hän haluaa sytyttää sen suitsuavan sisäisen maailman jälleen taivaallisella tulella. Mehän kaivataan Jumalan kansana voimakkaasti sitä, että Herra saisi virvoittaa meitä, ja tätä jälkimmäistä kokousta, kun viime viikolla mietin ja rukoilin, niin sydämellä oli semmoinen lause, joka takoi jatkuvasti. Kun tuli ei saa sammua. Ja tämän puheen voisi otsikoida yksinkertaisesti, että tulen ei saa antaa sammua. On sanottu joskus, että kun tuli sammuu, niin sali tummuu. Ja kun henki loppuu, niin kikat ja konstit alkaa. Ja tämä on itse asiassa mun mielestä asia, joka ainakin mun omaa hengellistä elämää, kun pohdin ja Jumala edessä sitä tutkin, niin kipeästi tarviin jotain Jumalan taivaasta. Olette ehkä kuullut joskus sen tilaisuuden, kun oli mäellä kirkko ja kirkko syttyi palamaan ja eräs paikallinen juoppo tuli sinne katselemaan, kun kirkko paloi ja pappi sitten hyvin kiivaana sanoi, että no mitä se sinäkin täällä olet, ettei sua koskaan aikaisemmin täällä näkynyt. Niin tämä juoppo sanoi, että no ei tämä kirkko ole koskaan aikaisemmin palannutkaan. Ja kun ajattelen Jumalan seurakuntaa tänä päivänä, oli sitten kyseessä mikä suunta tahansa, niin me tarvitaan kipeästi Jumalan ilmestymistä. Me tarvitaan jotain semmoista, joka kuohuttaa oikealla tavalla ihmisiä, että ihmiset lähtee liikkeelle katsomaan, että mikä siellä seurakunnassa on, mitä siellä oikein tapahtuu. Me ei tarvita jotain kauniita raameja, ihania liturgioita, vaan me tarvitaan hengen synnyttämää elämää. Me tarvitaan, että Jumalan pyhä henki saa sytyttää, saa täyttää meitä ja virvoittaa. Kolmannessa Mooseksen kirjassa luvussa 6, siellä jakeessa 12-13 sanotaan tällä tavalla. Alttarilla oleva tuli on pidettävä palamassa, se ei saa sammua. Pappi lisätköön puita tuleen alttarille joka aamu. Järjestäköön sen päällä polttouhrin kappaleet ja polttakoon niiden päällä yhteysuhrin rasvat. Tuli palakoon aina alttarilla, se ei saa sammua. Tämän tulen palaminenhan oli hyvin olennainen osa Israelin kansan elämää. Se liittyi Jumalan palvelukseen ja papeilla oli määrätty tehtävä varjella kaikella mahdollisella tavalla se, että se alttarilla oleva tuli pysyy palavana. Kun pappi lähti illalla pois palvelutehtävästä, sinne piti lisätä puita sillä tavalla, että kun aamulla tultiin, niin sitä hiilikasaa voitiin pöyhiä ja jälleen saatiin tuli roihuamaan siellä. No mikä teki tästä tulesta niin pyhän, että sitä ei saanut sammuttaa? Eikö se olisi voinut olla niin, että illalla kun se sammutaan, niin aamulla mennään ja se sytytetään uudestaan ja jälleen Jumalan palveluselämä jatkuu? Ehkä ihminen olisi voinut ajatella tällä tavalla. Mutta itse asiassa voi sanoa, että tuleen itsessään ei kätkeytynyt mitään erikoista. Ainoa oli se, että sytyttäjä oli se ratkaiseva siinä. Kolmannessa Mooseksen kirjassa luvussa 9 jakeessa 22-24 sanotaan,
Ja Aaron kohotti kätensä kansaa kohti ja siunasi heidät, ja kun hän oli toimittanut syntiuhrin, polttouhrin, yhteysuhrin, astui hän alas. Ja Mooses ja Aaron menivät ilmestysmajaan, ja kun he tulivat sieltä ulos, siunasivat he kansan. Silloin Herran kirkkaus ilmestyi kaikelle kansalle, ja tuli lähti Herran tyköä ja kulutti polttouhrin ja rasvat alttarilla. Ja kaikki kansa näki sen, ja he riemuitsivat ja lankesivat kasvoillensa. Tuon tulen, joka piti palaa jatkuvasti, oli Jumalan synnyttämä tuli. Se oli taivaasta tullut tuli, jolla oli määrätty merkitys Jumalan maailmoista. Ja jos tämä tuli pääsi jostain syystä sammumaan, niin sillä oli katastrofaaliset seuraamukset. Muistatte ehkä kaksi miestä, Nadab ja Abihu, eräänä päivänä oli menossa polttouhrialttarille. Mahdollista on, että tämä tuli oli päässyt sammumaan ja se korvattiin jollain ihmistekoisella tulella. Ja nämä papit tulee paikalle ja ajattelee, että ei Herra ole niin pikkutarkka näissä asioissa. He tuo uhrin alttarille, mutta välittömästi Raamatun mukaan, kun he tuo vierasta tulta Jumalan kasvojen eteen. Jumalan tuli lähtee taivaasta ja nämä kaksi miestä kuolee tuohon paikkaan. Voisi sanoa, että siellä oli tapahtunut jotain peruuttamatonta. Tuli, joka oli Jumalan sytyttämä, oli korvattu vieraalla tulella. Kun ajattelen tätä asiaa, niin voi sanoa näin, että on asioita, joiden menettämisellä on järkyttävät seuraamukset Jumalan valtakunnassa. Me ollaan määrätyllä tavalla vapaassa kristillisyydessä menetetty tuo taivaallinen tuli. Me ollaan alettu korvaamaan sitä taivaallista tulta omalla viisaudella, inhimillisellä suunnittelulla ja tekemään Jumalan valtakunnan työtä ihmisvoimin. Me ollaan unohdettu se, että Kristus on edelleen seurakunnan Herra, joka haluaa ohjata ja johdattaa seurakuntaa Pyhän Henkensä kautta. Ja jos tämä taivaallinen tuli pääsee sammumaan, on se sitten seurakunnan elämässä tai meidän omassa sydämessä, se voi mahdollisesti maksaa jopa suuret joukot ihmissieluja sillä paikkakunnalla. Seurakunta kaipaa kipeästi tänä päivänä tämän tulen syttymistä. Ja suuri vaara on, että kun sitä tulta janotaan ja kaivataan taivaallisen tulen syttymistä, niin se korvataan jollakin vieraalla. Ihmiset koittaa synnyttää inhimillisesti sitä tulta, joka on vain sielullista kuohuntaa. Juuda sanoo jakeessa 18:19, viimeisenä aikana tulee pilkkaajia, jotka vaeltavat jumalattomuutensa himojen mukaan. Nämä juuri saavat aikaan hajannusta, he ovat sielullisia, henkeä heillä ei ole. David Wilkerson kertoi eräästä kokouksesta, jonne hänet oli kutsuttu paikalle, ja tuossa tilaisuudessa kaksi evankelistaa piti kokousta. Toinen lauloi hengellisiä lauluja, toinen saarnas kertoi hyviä juttuja. Koko paikalla oleva yleisö oli täysillä mukana ja ne huuteli aamenia ja oli innokkaasti kokemassa sitä, että tässä on sitä jotain taivaallista. Mutta Wilkerson sanoi, että kun hän oli paikalla, niin hän koki sisäisessä maailmassa, että näissä kavereissa kaikki asiat eivät ole kunnossa. Tämä tuli, joka palaa näissä miehissä, ei ole taivaallista tulta. Ja tästä ei mennyt kovinkaan kauaa eteenpäin, kun paljastui, että nämä kaksi evankelistaa eli homoseksuaalisessa suhteessa. Ystävät, jos Jumalan tuli sammuu, niin sille pyritään aina löytämään joku korvike. Joku korvike, joka on kuitenkin vierasta ja joka elää lähellä Herraa, pystyy aistimaan sen, että tuo ei ole Jumalasta lähtöisin. Milloin se korvataan hyvällä fiiliksellä, joka luodaan ulkoisten puitteiden kautta? Milloin se luodaan erilaisilla musiikilla, pitkillä ylistyssessioilla, ulkomaalaisilla herätyksen airueilla? Pyritään tuomaan joku korvike tilalle, kun se aito ja alkuperäinen on päässyt katoamaan. Voi sanoa tällä tavalla, että se, joka on päässyt maistamaan Jumalan taivaallista tulta, ei viihdy savussa. Ja eikö seurakunnan pitäisi olla juuri se paikka, jossa on taivaallinen tulipalo? Taivaallinen tulipalo, joka paljastaa ihmiselämässä synnin. Taivaallinen tulipalo, joka valtaa ihmissydämet elämän satalasissa Jeesukselle.
Kun ajattelen tätä tulta, mitä se kuvastaa meille Uuden liiton uskoville, niin mehän ei tarvita tuohon nuotiota eikä tuohon nuotiota, vaan puhutaan jostain toisenlaisesta tulesta. On kyseessä joku paljon syvempi asia, joka pitäisi vallata sun ja mun sisäinen maailma. Paavali kirjoitti kerran Tessalonikan seurakunnille ensimmäisessä Tessalonikalaiskirjassa luvussa 5. Henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää halveksiko, mutta koetelkaa kaikki, pitäkää se mikä hyvää on, karttakaa kaikenlaista pahaa. Nyt kun me puhutaan taivaallisesta tulesta, niin voisi sanoa, että on kyse Pyhän Hengen vaikutuksesta. On se, että Hengen tuli saa palaa seurakunnan ja yksilön uskovan elämässä, ja kun se palaa, sinun ja minun tehtävä Uuden liiton pappeina on vaalia, että se tuli saa palaa. Sinulle ja minulle annettu määrätynlaiset, voisiko sanoa, polttoaineet siihen omaan sisäiseen maailmaan, että tuli saa pysyä sydämen siellä alttarilla. Sitä ei koskaan voida korvata millään korvikkeella. Te tiedätte, olette varmasti täälläkin usein ollut kokouksessa, jossa on aistittu voimakkaasti, että nyt Jumalan henki on täällä läsnä. Ollaan pyhällä maaperällä, ei uskalleta ehkä mahdollisesti tehdä mitään, vaan koetaan, että voi että, jos oman suuni avaa, niin tuntuu, että lähteekö Herra pois siitä hetkestä. Ja niin kipeästi me tarvitaan seurakuntien keskellä, että Jumalan pyhä henki pääsee toimimaan siellä. Sama mies David Wilkerson kertoo eräästä kokouksesta, joka järjestettiin stadionilla, ja se kokous oli hänen mielestään täysin katastrofaalinen. Siellä naiset käy laulamassa ja siellä jengiläiset viheltelee ja huutelee kaikkia hävyttömiä, heittelee paperipalloja. Ja kun Wilkerson astuu esille, hänellä on yksi ainut rukous sydämellä. Jeesus auta, ilman sinua tästä tilaisuudesta ei tule yhtään mitään. Yhtäkkiä hän kertoo, että tulee taivaallinen ilmapiiri siihen hetkeen. Jokainen paikalla oleva vaikenee. Joka ikinen Iikka hiljenee ja hän sanoi, että hänellä on 3 minuuttia aikaa julistaa siinä evankeliumi. Ja kun 3-4 minuuttia on kulunut ja sen jälkeen hän esittää alttarikutsun, monet jengiläiset astelee kyynelten lomassa alttarille etsimään pelastajaa Jeesusta. Eikö tämä ole jotain taivaallista? Eikö tämä ole jotain semmoista, mitä me niin kipeästi tarvittaisiin? Me niin kipeästi kaivataan sitä, että Jeesus saisi ilmestyä Pyhän Hengen kautta. Seurakunta ei voi elää hengellistä elämää, jos henki on sammutettu. Uuden elämän syntyminen, uskoon tulot, on silloin täysin mahdottomia. Voi sanoa, että henki on helppo sammuttaa, mutta hankala jälleen sytyttää. Liian monet suhtautuu vähän liian leväperäisesti, ehkä jopa välinpitämättömästi Pyhän Hengen toimintaan. Johanneksen evankeliumi 6.63 sanoo, että henki on se, joka eläväksi tekee. Ei liha mitään hyödytä. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja elämä. Mä muistan uskoon tulla alkuvuosina. Mun täytyy sanoa ihan rehellisesti, enkä yhtään liioittele, mutta mua ei kiinnostanut yhtään seurakunnassa ulkoiset puitteet. Mulle kaikista tärkeintä oli, että mä pääsen seurakuntaa, jossa Jumalan pyhä henki saa toimia. Vaikka oli epävireinen kitara, epävireinen laulaja, epävireiset kaikki jutut, mutta jos Herra oli, niin se oli kaikista riittävin juttu. Muistetaan ystävät rakkaat, että koskaan me ei voida korvata Pyhän Hengen läsnäoloa millään ihmisestä lähtöisi olevalla. Vaikka meillä olisi viimeisen päälle hyvät puitteet, mutta jos ei Pyhää Henkeä ole, niin kaikki on täysin turhaa. Ja mun sydämen rukous on, että tänä iltana tässä kokouksessa, kun me käymme rukoilemaan, niin Jumala henki saisi vallata sun ja mun sydämen sillä tavalla, että taivaallinen tuli saisi jälleen syttyä. Kun tuli sammuu, sillä on oikeasti vakavia vaikutuksia meidän hengelliseen elämään. No mikä sammuttaa tämän hengen tulen meidän ja seurakuntaelämän keskeltä? Voisi sanoa, että ensimmäinen asia on synti. Synti oli se sitten missä muodossa tahansa sammuttaa hengen hoitamattomana. Jos ei tehdä parannusta, jos ei olla valmiit suunnan muutokseen, ei hengen tuli pääse jälleen syttymään.
Seurakuntatasollahan se voi olla usein ihmissuhdeongelmat, erilaiset riidat, kateus, kauna, mitä kaikkea sinne kätkeytyykään. Efesolaiskirjeen 4.28 ja 32 sanoo, jos joku on varastanut, älköön enää varastako, vaan tehköön ennemmin työtä ja toimittakoon käsillä sitä, mikä hyvää on, että hänellä olisi antaa tarvitsevalle. Mikään rietas puhe älköön suustanne lähtekö, vaan ainoastaan sellainen, mikä on rakentavaista ja tarpeellista ja mieluista niille, jotka kuulevat. Ja nyt tulee se ydin. Älkää saattako murheelliseksi Jumalan pyhää henkeä, joka on teille annettu sinetiksi lunastuksen päivään saakka. Eikö totta, että ei tämä rakennus luo pyhän hengen ilmapiiriä? Ei täällä rakennuksessa ole siinä mielessä pyhää henkeä, vaan tämä seurakuntahan koostuu jäsenistä, jotka tulee tänne temppeliin. Ja jos temppeliin tulijoilla on sydämessä puhtaat motiivit, janoava sydän, mitä Jumala tekee? Hän ei voi mitään muuta kuin vastata kansansa huutoon, anomukseen ja pyyntöihin. Mutta jos ne astiat, jotka tulee seurakuntaa, elää katkeruudessa, riidassa, vihassa, sehän automaattisesti sammuttaa pyhää henkeä. Se automaattisesti murehduttaa pyhän hengen toimintaa. Toinen asia, mikä sammuttaa tätä hengen tulta, on hengellisen elämän hoitamattomuus. Mitä käy, jos et syö ruokaa? Todennäköistä on, että sä näivetyt, ja jos se jatkuu kovin pitkään, sä kuolet mahdollisesti. Eli elämään tarvitaan polttoainetta. Samalla tavalla hengellisen elämän hoitamattomuus sammuttaa hengen tulen. Jos et lue Raamattua, ei sydämme alttari saa polttoainetta. Jos et rukoile, ei hengen tuuli pääse puhaltamaan sinne alttarille. On sanottu hyvin, että pyhä henki ei koskaan toimi tyhjiössä, vaan pyhä henki toimii sanassa ja sanansa kautta. Ja nyt meillä Uudenliiton pappeina, kun me ollaan jokainen Uudenliiton pappi, meidän pitää vaalia omaa sydämme alttaria. Sinne pitää tuoda halkoja, sinne pitää tuoda Jumalan sanaa. Sen pitää hengittää taivaallista ilmaa rukouksen kautta, että siellä se tuli saa palaa ja loistaa sitä kirkkautta. Valitettavasti monien kohdalla usein pienet asiat hengellisen elämässä, elämähoidossa johtaa hengellisen elämän katastrofiin. Kolmas asia, mikä sammuttaa tämä hengen, on lainalaisuus. Voidaan puhua vaikka kontrolloinnista. Meidän pitää muistaa, että pyhä henki on armon henki, joka toimii aina armon ilmapiirissä ja armon elävän uskovaisen elämässä. Usein ihminen, joka elää lain alla, kuulee usein Jumalan puheen vaatimuksina. Aina ne tulee kertoa, että kun Jumala sanoo, että tee sitä, mene sinne, sano sille sitä, tee sitä, tee tätä. Jumala aina vaatii heitä. Mutta te muistatte jo vanhan liiton temppeli Jumalan palveluksessa. Jumala sanoo Moosekselle, minä puhun sinulle armoistuimen kautta. Eli armo on pohjana, kun Jumala puhuu. Armo on pohjana, kun Jumala toimii seurakuntaelämän keskellä. Me ei voida ansaita omilla teoilla pyhän hengen eläväksi tekevää toimintaa. Me ei voida omilla teoilla saada ikään kuin, että sitten henki toimii. Toisaalta siinä on se paradoksaalisuus, että me elämme armon alla anoen Herraa, joka varmasti vastaa, kun sydämet kääntyy Herran puoleen. Tänäkään iltana ei ole kysymys siitä, kuinka paljon me ollaan tehty mitäkin asioita. Ei ole kysymys tänään siitä, kuinka hyvin sinä ja minä ollaan onnistuttu, vaan tänä iltana on kyse Jeesuksesta. Tänä iltana on kyse tuosta täydellisestä uhrista, joka annettiin meidän puolesta Golgatan keskimmäisellä ristillä. Itse yrittämällä me ei voida saada tätä hengen tulta edes syttymään omissa sydämissä. Luukkaan evankeliumissa kerrotaan tuhlaajapojan vanhemmasta veljestä, joka oli saanut elää isän luona vuosikymmenet. Elämä oli ollut hyvää, isä oltiin palvellut, mutta tämä nuori mies ei ollut ymmärtänyt, mitä on elää armonalaisessa olotilassa. Tuhlaajapoika tulee ja hän saa kaikki siunaukset laakin pelillä omaa elämäänsä. Ja vanhempi veli alkaa narisemaan isälle, että isä, mä en ole koskaan laiminlyönyt sun käskyjä. Mä olen elänyt aina kuuliaista elämää.
Mikä hänen ongelmansa oli? Hän ei ollut ymmärtänyt, mitä on elää Jumalan armossa. Muista, että se mitä Jumala sinulle syöttää ja minulle syöttää armosta, me ei voida syöttää sitä vierustoverille vaatimuksena. Jos Jumala on nyt jostain syystä antanut sinulle armon vaikka rukoilla 2 tuntia päivässä, et voi vaatia toisilta tätä samaa, vaan se minkä Jumala armosta sinulle antaa, niin se voi tulla helposti vaatimuksena niille muille kanssamatkaajille. Ja seurakunnassa on suuri vaara siinä, että se mitä Jumala on meille antanut. Jos on joku, joka innokkaasti tykkää todistella kadulla Jeesuksesta, hän saa armosta sen innoituksen. Hän voi olla tosi helposti vaatimassa, että ootteko te ihan penseitä, kun te ette ole kadulla todistelemassa. Ja se tulee silloin vaatimuksena toiselle. Ja toisaalta myös ilmapiirissä juuri tämä armon vaikutus oikealla tavalla siinä, että me voidaan joskus tehdä ylilyöntejä lahjojen kanssa. Me voidaan ehkä toimia väärällä tavalla, mutta me ollaan seurakuntaelämän keskellä. Me ollaan Jumalan perheväen keskellä. Joskus voi mennä hiekkaa hiekkalaatikolla silmään, mutta otetaan hiekat pois ja jatketaan elämää. Voi tulla epäonnistumisia lahjojen käytössä. No minkälaiset seuraamukset sillä on, jos tämä tuli sammuu? Voi sanoa, että ensimmäinen suuri ongelma on se, että hengen elämä menetetään. Kaikki alkaa pyörimään ihmisviisauden ja järkeilyn varassa. Ei Jumala enää puhu. Ei Jumala enää toimi. Voiko Jumala mukaan vastata enää rukouksiin? Onko järkeä evankelioida, kun ei ketään kiinnosta? Eikö tuttu sävel? Se on se levysoittimen eräs levy, joka kantaa nimeä Epäusko, joka soittaa hyvin mollivoittoista sävelmää, joka pyrkii lannistamaan yksilöuskovat ja koko seurakunnan. Tiedätte se joululaulun, soihdut sammuu, kaikki väki nukkuu. Näin käy, jos hengen tuli sammuu. Toinen seuraamus, kun hengen tuli sammuu, on se, että Raamattu ei enää kiinnosta. Raamattutunnit ei ole kiinnostusta, sananopetus ei kiinnosta. Paljon kivempi on katsella ja päivitellä Facebookia ja Instagramia kuin kuunnella sanansaarnaa. Oma raamatuluku on pakkopullaa, koska pyhä henki ei avaa enää kirjoituksia. Käy niin, että raamatusta poistetaan kaikki kohtikäyvät kohdat ja niin siitä tulee hyvin inhimillinen kirja. Lopulta kaikki sateenkaari-ideologiat sun muut menee lävitse kuin väärä raha. Se on seurausta, kun henki sammuu. Kolmas asia, mitä seurauksia on, kun tuli sammuu, on se, että synnistä ei haluta enää kuulla julistettavan. Voisi sanoa, että niin kauan kuin syntiä on, niin siitä pitää puhua. Kuinka helposti sitä ajautuu hengelliseen elämän sokeuteen, jos ei synnistä puhuta. Joskus se voi olla ylpeys, joskus katkeruus, joku muu anteeksi antamattomuus. Mutta kun Jumalan sana saa tulla kohti, se ottaa kiinni ja tulee paljastetuksi, niin kuinka mahtava siitä on tehdä parannusta. Ajatelkaa, jos lääkäri lakkaisi puhumasta sairauksista sen tähden, että ihmisiä ahdistaa kuulla niistä. Meillä monet ihmiset kuolisivat ennen aikaa moniin sairauksiin. Muistakaa ystävät, että meidän tehtävä ei ole puhua tänä päivänä siitä, mitä ihmiset haluaa, vaan meidän tehtävä on puhua siitä, mistä heidän täytyy kuulla puhuttavan. Asiasta ahdistuminen ei poista ongelmaa, vaan ongelma esiin saarnaaminen ja lääkkeen antaminen, joka meillä on tarjolla Jeesuksen veressä. 1,5 vuotta sitten eräs ystävä tuli uskoon ja hän luuli, että avoliitossa eläminen on yhtä kuin avioliitto. Hän aina puhui mullekin, että vaimon kanssa tehdään sitä ja tätä. Sitten hän eräästä saarnasta kuuli, että avoliitto on asia, josta pitäisi tehdä parannus ja mennä avioliittoon. Hän oli aina ajatellut, että ei tämmöistä tarvitse, mutta hän kertoi, että se oli valtava löytö, kun joku saarnasi tästä asiasta ja hän ymmärsi, että pitää mennä avioliittoon. Ja niin hän tuossa muutama kuukausi sitten kävi maistraatissa laittamassa asiat kuntoon. Jos ei kukaan olisi saarnannut tästä asiasta, niin ei hän olisi ymmärtänyt sitä.
On sanottu, että jos saarnaat evankeliumia ilman moraalilakia, tulet varmuudella täyttämään seurakunnan väärillä käännynnäisillä. Neljäs asia, mitä seuraa, kun hengen tuli sammuu. Parannuksesta puhuminen on hirvittävä asia. Jos joku puhuu parannuksesta, niin se on ahdistavaa, se on lakihenkistä. Usein kuulee jopa sanottavaa, että miksi te tuomitsette ihmisiä. Mutta parannus on, ystävät rakkaat, annettu meille elämäksi, varjelemaan ja muistuttamaan meitä synnin vaaroista. Luukas 24:47 sanoo, ja että parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessänsä kaikille kansoille alkaen Jerusalemista. Te olette tämän todistajat. Ketkä te? No he, 12, jotka oli paikalla, mutta uskon, että tämä tarkoittaa jokaista meistä, jotka ollaan tehty elämässä parannus ja ollaan käännetty synnistä Jeesuksen puoleen. Meillä on ymmärrys tästä asiasta. Ja tämä ymmärrys ja omakohtainen kokemus laittaa meidät myös vastuulliselle paikalle tämän asian kanssa. Viides asia, joka seuraa tästä kaikesta, on hengellinen pimeys ja eksymys. Kerrotaan erästä miehestä, joka oli aikanaan aktiivisesti mukana Jumalan valtakunnan työssä. Jossain vaiheessa hänen illat alkoi kulumaan työhuoneessa ja eräänä iltana hänen vaimo yllätti oman miehensä tietokoneen äärestä, jossa hän katsoi pornografiaa. Siitä alkoi tuon perheen keskellä suuri rukoustaistelu. Tämä mies sanoi vaimolle, että jos et ala katselemaan yhdessä, niin hän ottaa avioeron. Ja niin avioero tuli. Mies luopui uskosta ja otti itselleen noidan vaimoksi. Kaikki lähti liikkeelle välinpitämättömyydestä. Hengen tuli sammu, tuli sokeus, hengellinen pimeys, joka johti katastrofiin. No miten päästä, ystävät, tästä taivaallisesta tulesta jälleen osalliseksi? Jos tämä puhe on edes jonkun kohdalla saanut herättää oikeanlaisen ärsykkeen, semmoisen ärsykkeen, että sä tiedät itse, että mä tarviin tuota. Mä tarviin tuota taivaallista tulta sisäiseen maailmaan, niin mä uskon, että silloin tällä puheella on ollut jonkinlainen merkitys sun hengelliseen elämään. Mehän haluttaisiin mielellään kokea joku erikoinen kosketus, tulla rukouspalvelin pieni väristys ja okei, elämä muuttuu siitä. Usein ei asiat mene ihan tällä tavalla. Me usein haluttaisiin laittaa se itse ongelman aiheuttaja, tai sanotaan, että sitä ongelman aiheuttajaa me ei haluttaisiin laittaa pois, vaan me haluttaisiin tulla niiden ongelmien kanssa, että nyt Herra sytytä minut. Mutta kun usein se syttyminen ja tulen saaminen ei tapahdu niiden ongelmien kanssa, vaan tarvitaan sitä, mistä apostolin teot 3 ja 19:20 sanoo. Tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois, että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista. Tuossa jonkun aikaa sitten me oltiin eräällä paikkakunnalla pitämässä semmoista Jumalan kohtaamisen iltapäivää. Ja siellä aiheena oli puheessa Jumalan kohtaaminen, jossa käsiteltiin asiaa Vanhan testamentin ja Uuden testamentin valossa. Ja siinä tietysti käytiin lävite sitä, että kun Jumalaa kohdataan, niin Jumalan kohtaaminen ei tapahdu ihan tuosta vaan. Tarkoitin tällä sitä, että tarvitaan aina ensin puhdistusta Jeesuksen veren kautta. Ja käytiin lävite Jaakobin kirjettä, kun siellä sanotaan, että lähestykää minua, niin minä lähestyn teitä ja puhdistakaa kätenä ja niin edespäin. No kokouksen lopussa eräs nainen astelee esille ja hän kertoo, että hänen oma hengellinen elämä on ollut niin surkea ja niin voimatonta. Ja hän alkaa tunnustamaan sen hetkistä tilaa ja hän sanoi, että hän haluaa ihan oikeasti, rehellisesti tehdä parannuksen näistä asioista. Ja siinä me rukoillaan ja hän alkaa itkemään ja ajattelen hyvin skeptisesti, ei edes minulla ollut uskoa, että siitä yhtään mitään hyvää voisi seurata. Ja niin hän lähtee pois, menee joitakin aikoja, olisiko pari viikkoa sitten. Tapaan hänet eräällä paikkakunnalla ja hän silmät kiiluen tulee kertomaan, muistatko sen hetken? Sitten mä aloin kelaa, että okei, no kyllä mä muistan. Ja hän sanoi, että kun siinä hän teki parannuksen, niin koko hänen hengellinen elämä muuttui täysin toiseksi. Ja mun mielestä nämä on hirveän yksinkertaisia asioita, miten käy tie syttymiseen. Se käy, ystävät, parannuksen kautta.
Mutta me ollaan tultu uskovina niin immuuniksi tälle sanalle, että me ajatellaan, että se on jotain lakihenkisyyttä, kun pitäisi tehdä parannusta. Mutta se on ihan valtavaa, kun saa laittaa pois kaiken, mikä sitoo. Synni, joka niin helposti kietoo. Ja saa tulla Kristuksen veriselle lähteelle kokemaan puhdistusta. Urho Muroma, joka aikanaan sanoi niin ihanasti siitä, että kun hän on kerran perillä, niin Herra tuntee hänet valtavan hyvin, sillä niin paljon Herra on joutunut häntä pesemään synnistä ja kaikesta saastasta. Totta kai Isä tuntee sinut ja minut, kun on paljon meitä pessy. Aikanaan eräs veli sanoi, että kun Kuopioon tuli 80-luvulla herätys, se sanoi, että se muutti kokouksen ilmapiirin täysin toiseksi. Tuli voimakas Jumalan pyhyyden läsnäolo. Aikaisemmin syyttävä sormi oli ollut, että voi sitä, voi sitä, voi sitä ihmistä. Mutta kun Jumalan pyhä hengen läsnäolo valtasi tuon seurakunnan, tämä veli sanoi, että sen jälkeen syyttävä sormi kohdistui omaan sydämeen ja sanottiin, minä olen sellainen, Jumala, armahda minua. Ja siellä uskovat sai uudistua, siellä uskovat sai syttyä, ja mitä tapahtui, sille paikkakunnalle tuli herätys. Jumala käytti erästä veliä aika voimallisesti siellä. Veli ei osannut edes lukea, mutta hän aina kulki pulkka perässä iso kasa traktaatteja ja hän jakoi kaikille ihmisille. Ongelma oli se, että kun hän ei osannut lukea ja oli seurakunnassa evankeliumiskokoussarja, niin traktaatit oli pistetty piiloon, mutta siellä oli seurakunnan tilisiirtolomakkeita. Joku oli sitten siellä kadulla, että miten ihmeessä seurakunnan tilisiirtolomakkeita voi olla täällä. Tämä veli, joka on sanonut lukea, se jakoo niitä ihmisille siellä. Hän luuli, että hän evankelioi ihmisiä. Mutta hän teki kyllä sydämellään sitä. Ajatelkaa, 7 vähäasiasta seurakunnasta 5 piti tehdä parannus, että Herran siunaus ja läsnäolo laskeutuu jälleen seurakuntien ylle. Kuinka paljon enemmän me ystävät tarvitaan sitä? Tarvitaan, että tämä kirkkauden Jumala saa ilmestyä, saa paljastaa meidän tämänhetkisen sydämen tilan. On se sitten penseä, on siellä semmoista välinpitämättömyyttä tai mitä tahansa siellä onkaan. Me tarvitaan, että taivaallinen tuli saisi jälleen syttyä. Voin sanoa, että tuli voi vaan syttyä, missä sydän kääntyy Kristuksen puoleen. Ensimmäinen aikakirja. Luku 21 ja 26 kertoo tällä tavalla. Ja Daavid rakensi sinne alttarin Herralle ja uhrasi polttouhreja ja yhteysuhreja. Ja hän huusi Herraa, vastasi Herra tulella, jonka hän lähetti taivaasta polttouhri alttarille. Daavidhan oli tehnyt hetkeä aikaisemmin tosi raskaan synni. Hän oli toimittanut väen lasku, vaikka Jumala ei ollut tuon hankkeen takana. Ehkä taustalla oli jonkin sortin ylpeys. Oliko hänestä kenties tullut uskon mies, joka syvimmältä olemukseltaan olikin Jumalasta riippumaton? Tämä Jumalan mahdollinen apu korvattiin ihmispaljoudella, mutta tästä kaikesta tuli tuomio ruton muodossa, joka koitu kuitenkin Daavidin hengelliseen elämään parannukseksi. Ja niin sydän kääntyi alttarilla Herran puoleen. Hän alkoi huutamaan avuksi taivaan Jumalaa. Ja mitä Jumala teki? Hän ei voinut tehdä mitään muuta kuin vastata tuon miehen sydämeen, joka halusi tehdä parannuksen tuosta asiasta. Olen nähnyt monta kertaa sen, kuinka tuli syttyy, kun ihminen on valmis sydämessään olemaan Jumala edessä rehellinen. Mä en usko herätykseen ilman synnin tuntoa ja siitä seuraavaa kääntymystä Herran puoleen. Kaikki muut on kuohutusta, jotka hetken tuntuu, mutta sitten ne häviää. Siellä, missä sydämet kääntyy Herran puoleen, siellä, missä saadaan uudistua, siellä saadaan täyttyä pyhällä hengellä ja taivaallinen tuli syttyy ja ajaa meitä palvelemaan Herraa. Vaikka tänään sun elämässä palaisi hengen tuli, Jumala haluaa, että se pääsisi palaamaan vielä paljon paljon voimakkaammin. Ja tällä julkitulolla Jumala haluaa avata uusia kanavia. Vanhat kanavat voi olla jo loppuun käytetty, mutta Jumala haluaa avata uusia hengenvirtoja seurakuntaelämän keskelle. Eräs ystävä oli tuolla Pohjois-Savossa seurakuntatyössä. Hänellä oli rukous siellä, että Jumala, mikä on sun strategia tälle paikkakunnalle? Jumala ohjaa minun askeleet, ohjaa minun elämää, että voisin olla mukana siinä työssä, mitä sinä haluat tehdä.
Ja hän rukoili, hän paastos, hän etsi Herraa, mutta vastausta ei kuulunut. Mutta eräänä päivänä hän on autoilemassa Oulussa ja liikennevaloissa on edessä auto, jossa lukee takaluukussa psalmi 119, PS 119. Ja hän kääntää katseen alaspäin ja on rekisteritunnus jae 147. Ja hän ymmärtää, että okei, siinä on Raamatun jae, että pakko lukea kotona, kun hän pääsee kotiin. Ja niin hän menee kotona Raamattunsa äärelle. Ja siellä sanotaan, jo ennen aamun valkenemista minä huudan, sinun sanoihisi minä panen toivoni. Tästä syntyi tuolla paikkakunnalla aamurukouskokoukset. Ne oli aamurukouskokouksia, ne kokoontui kaikista eri seurakunnista ihmisiä. Siellä saattoi olla 50-70 rukoilijaa aamulla kello 5 aikaa. Siellä rukoiltiin Herraa, siellä huudettiin avuksi Herran nimeä, siellä Jumala alkoi täyttämään ihmisiä pyhällä hengellä, armolahjat alkoi voimakkaasti toimimaan. Eräänä aamuna tuossa rukoushetkessä eräälle henkilölle tulee sana Herralta, joka kertoo eräälle veljelle, miksi et ole kertonut ystävällesi Jeesuksesta, todista hänelle tänään siitä. Ja niin tämä paikalla oleva mies, joka on uskossa Jeesukseen, kokee omassa sydämessään, tuo sana tuli minulle. Minulla on ystävä, jonka kanssa olen menossa kahville. Ja niin hän menee aamulla kahville tämän ystävän kanssa, kun hän tulee rukouskokouksesta pois. Ja kertoo, että hän pyytää sydämestään anteeksi, että hän on uskossa Jeesukseen, mutta hän ei koskaan sulle puhunut tästä asiasta. Ja tämä uskomaton ystävä alkaa itkemään tuossa hetkessä ja hän näyttää, kuinka hänellä on povessa hirttoköysi. Hän oli päättänyt, että hänen elämä tuona päivänä tulee päätymään. Ystävät, kun Jumala avaa hengenvirtoja, kun Jumala saa taivaallisen tulen syttymään, tapahtuu ihmeellisiä asioita Jumalan maailmoista. Tapahtuu ihmeitä, tapahtuu merkkejä, mutta ne ei ole asian ydin. Asian ydin on, että ihmiset saa rakastua jälleen Jeesukseen. Mä uskon, että Herra on täällä tänään meidän keskuudessa ja hän haluaa tulla kohtaamaan sinua ja minua. Me kohta laitetaan aamen hommalle ja pistetään kamerat pois. Mä en pysty taivaallista tulta synnyttämään, mutta mä toivon, että käydään yhdessä rukoukseen ja aletaan huutamaan avuksi Herran nimeä. Mä tiedän, että Jumalan seurakunta, kun on koolla, täällä on erilaisia astioita, täällä on erilaisia instrumentteja. Jumala haluaa, että sinä laulat omanlaisena instrumenttina Jumalan maailmoihin, mitä sinä haluat häneltä. Ja mä uskon, että Jumala on voimallinen ilmestymään. Kuinka moni teistä tiedostaa sen, että tuli on sammunut ja jälleen pitäisi syttyä? Eli me ollaan otollisessa ilmapiirissä. Meillä on tarve. Ja mitä Jumala tähän tarpeeseen voi tehdä muuta kuin todella vastata?